Oma SP on ollut mukana omistajasäätiön kautta Seinäjoen lentokentän kehittämishankkeessa mukana. Ja kuinkapa se Turkki on näet Seinäjoen lentoaseman merkityksen tälle talousalueelle? No, Seinäjoen lentoaseman merkitys tälle talousalueelle on hyvin, hyvin merkittävä. Ja ennen kaikkea se tuo tämän alueen elinvoimaisuuden turvaamiseen sekä uusien mahdollisuuksien luomiseen semmoisen konkreettisen tekijän ja kun me halutaan tänne vahvoja kansainvälisiä yrityksiä, mitä varten pankkikin on täällä olemassa mahdollistamassa alueen kasvua ja elinvoimaisuuden lisäämistä, niin kuin omistajasäätiökin, niin tämä lentoasema on yksi niistä konkreettisista osoituksista siinä asiassa. Eli jos lähdetään hakemaan seutukunnan yleistä talouskasvua ja isoja yrityksiä Seinäjoelle, niin lentokentän merkitys on erittäin iso. Kyllä, se on semmoinen, että se ei välttämättä välittömästi näy, mutta se on yksi semmoinen konkreettinen esimerkki siitä, mikä voidaan kertoa tuolla maailmalla, ja yritykset ottavat sen varmasti positiivisesti vastaan. Kiitoksia, Pasi, tästä lyhyestä haastattelusta. Kiitos.